päivää kaikille munkin puolestani. Tämä on varsinaisesti Tapio Paljärven esitys. Hän on tehnyt tässä päätyön. Mä olen ollut mukana työryhmässä, mutta Tapio on muuttanut Cardiffiin, joten hän ei päässyt tänne tänään puhumaan. Tapio otsikoi tämän esityksen, jonka hän myös on tehnyt, niin Työmiehen viimeinen lauantai, alkoholi ja työelämä. Tämä teema on huomattavan laaja ja se, mitä mä puhun, niin on vain hyvin kapea näkökulma tai kapea siivu tähän teemaan. Eli me ollaan tehty se kaksi tutkimusartikkelia tai yhdestä tutkimusprojektista, jossa niin kuin tätä ollaan yhdestä vinkkelistä katsottu. Eli ei ole tosiaankaan kattava katsaus. Tässä on ollut mukana yhteistyössä myös tutkijoita Helsingin yliopistosta ja Työterveyslaitokselta. Ja nyt taustasta sen verran, että miksi tämä alkoholi- ja työelämätutkimus on niin kuin hyvä teema tutkia ylipäänsä, niin tämän kestävyysvaje-keskustelun ja kysymyksen myötä tämä on ylipäänsä noussut niin kuin hyvin tärkeään rooliin, tämä, niin kuin, että kuinka pystytään turvaamaan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan palvelut taloudellisesti kestävällä tavalla. Ja niin kuin pari näkökulmaa siihen on, että meidän pitäisi pystyä yksittäisten työntekijöiden työuria pidentämään ja sitten yhä suurempi määrä pitämään siellä työvoimassa työntekijöinä mukana. Ja työurien pidennyksessä työkyvyttömyyseläkkeet ja kuolemat on erityisesti tästä näkökulmasta olennaisia ja työtä tekevien määrän lisäämisessä työttömyys ja sairaspoissaolot on tästä meidän näkökulmasta olennaisia. Ja kaikkien näiden neljän osalta on todettu, että alkoholin käytöllä on niiden riskiä lisäävä vaikutus. Keitä me tutkittiin? Tämä on siis puhdas rekisteritutkimus ja silloin niin kun se asettaa myös tiettyjä rajoituksia siinä, että minkälaisia mittareita meillä on käytössä. Meillä oli 11% otos kaikista Suomessa tutkimusjaksolla asuneista henkilöistä 1987 ja 2007 välillä. Ja lisäksi kaikista kuolleista oli 80% yliotanta. Ja tosiaan, että koska rekistereissä ei ole tietoa ihmisten alkoholin käytöstä, niin tämä alkoholiongelmakäyttö piti sitten määritellä sen perusteella, mitä sieltä löytyy. Ja me käytettiin alkoholin sairaalahoitoja ja kuolemia tässä apuna. Ja siis tosiaan kaksi tutkimusta oli. Tämä ensimmäinen keskittyi keski-ikäisiin ja toinen sitten vähän nuorempaan väestöön. Eli ensimmäisessä osatyössä me katsottiin vuosina 2000-2007 alkoholisyistä 45-64 vuoden iässä kuolleita miehiä ja naisia. Ja katsottiin heidän työhistorioitaan aina 17 vuotta taaksepäin ennen kuolemaa. Ja tässä ikäryhmässä alkoholin liittyvä kuolleisuus ja tämmöiset vakavat alkoholihaitat ylipäänsä on kaikkein yleisimmillään. Tämä oli syy katsoa tätä ikäryhmää. Tässä toisessa osatyössä tosiaan katsottiin vähän nuorempaa väestöä, eli vakavia alkoholihaittoja kokeneita naisia ja miehiä 18-34 vuoden iässä. Ja sitten katsottiin heidän työmarkkinoilla pärjäämistään ja koulutustaan. Näitä henkilöitä, joilla määritettiin, että oli niin kuin alkoholiongelma tämän määrityksen mukaan, oli 2600. Ja siinä siis katsottiin, että jos 18 ja 34 ikävuoden välillä oli joko ollut alkoholisyystä sairaalahoidossa, tai sitten 25 ja 34 vuoden välissä oli kuollut alkoholisyystä, niin sitten pääsi tähän ryhmään. Ja tässä iässä tosiaan kiinnitytään työelämään ja onnistunut sisäänpääs työmarkkinoille tässä iässä ennustaa sitten myöhempääkin työmarkkinamenestystä ja sen takia haluttiin katsoa tätä ikäryhmää. Ja nämä nuoret jättiin kolmeen ryhmään plus sitten katsottiin tätä muuta väestöä kontrollina. Eli nämä kolme niin kuin
alkoholiongelmaisten ja sen takia me niin kuin ikään kuin käytän lainausmerkkejä alkoholiongelmaisten kanssa, että koska nämä on ollut sairaalahoidosta tai kuolleet alkoholisyistä, niin sehän saattaa joissakin tapauksissa olla täysin niin kuin tämmöinen satunnainen kännisekoilu, joka johtaa vakaviin seurauksiin. Eli ne on voineet olla niin kuin hyvin varjoiviakin, nämä, niin kuin, että onko se niin kuin ollut pidempiaikainen alkoholiongelma vai ei. Mutta varmaankin kuitenkin keskimäärin niin kuin hyvin tämmöistä alkoholiongelmaa mittava ryhmä. Mutta tämä ryhmä kuitenkin jaettiin kolmeen. Siis sellaisia, joilla oli varhain, eli 18 ja 25 vuoden ikävuoden välillä alkanut ongelmakäyttö, eli oli merkintä siellä sairaalahoidoissa. Mutta sitten taas niin kuin 25 ja 34 vuoden välillä ei ollut. Ja sitten oli nämä, joilla oli varhain alkanut ongelmakäyttö, joka jatkui, eli molemmissa ikäryhmissä, molemmissa 18-25 vuoden ikävälillä ja 25-34 vuoden välillä oli molempina merkintä siellä hoito- tai kuolleisuushistoriassa. Ja sitten oli tämä kolmas ryhmä, jolla sitten tällä ensimmäisellä ikäjaksolla ei ollut merkintää, mutta toisella oli. Ja sitten jos mennään näihin tuloksiin, niin tässä on nyt ensin aikuisten osalta. Tässä toi viiva kertoo tuon muun väestön, eli siis niin kuin tämän tavallisen väestön osalta tuon 17 vuoden työllisyyshistorian ennen sen seurannan päättymistä. Ja siis nähdään, että joko periodi vaikutuksen johdosta tai ikääntymisen johdosta, niin kuin se on tuolla noin 80% tienoilla toi työssä olevien osuus ja pikkusen laskee. Ja ne, jotka kuoli alkoholisyistä tässä keski-ikäisten porukassa, niin heillä yhtä vuotta ennen kuolemaa, niin toi työssä olevien osuus oli 25%, joka nyt siis on arvattavaa, että se on huomattavasti vähemmän kuin mitä tällä muulla väestöllä, mutta ei nyt ihan mitätön sekään, että se on itse asiassa musta yllättävän korkea, että neljäsosa on kuitenkin ollut vielä siinä myöhäisessä vaiheessa ihan työssä käyviä ihmisiä. Mutta sitten mä pyydän, että jokainen teistä miettii, että miten toi käyrä näillä menee. Että onko se niinku tasainen viiva, että onko se niinku aina ollutkin niinku ikään kuin sitä siltojen alla olevaa porukkaa tai työstä syrjäytyneitä jo niin kuin varhain kouluajoilta asti tälle uralle lähteneitä vai mistä se löytyy se? Se on jyrkästi laskeva. Eli minusta on niin kuin hyvin dramaattinen tulos siinä, että tosiaan niin kuin 17 vuotta ennen tätä alkoholikuolemaa, niin 80% näistä ihmistä oli työelämässä mukana. Ja se on siis lähes sama osuus kuin tässä muussa väestössä. Eli niin kuin ne ei ole niitä muita, että kun jotenkin joskus elinkeino ehkä varsinkin haluaa ajatella, että on me kunnolliset ja sitten on ne muut. Ja niin kuin mä jotenkin näen tämän sillä tavalla, että ne ei ole niitä muita, ne on ihan ollut meitä. Tässä historian varrella. Ja sitten vielä niin kuin 10 vuotta ennen kuolemaa, niin 56% oli työssä mukana. Ja se kysymys ehkä niin kuin on, ja tulkinta, mitä tästä pohdin, että niin kuin tuolla, kun on hyvä tilanne, niin miten niin kuin siellä voitaisiin tunnistaa? Et kukaan ei lähde niin kuin suunnittele uraansa sillä tavalla, että tuossa muutaman vuoden päästä niin kuin jään pois työelämästä ja sitten niin kuin 17 vuoden päästä, niin siellä niin kuin se hauta odottaa. Ei kukaan niin kuin ajattele, että tämä koskee heitä niin kuin heidän tulevaisuudessaan, vaikka olisikin vähän railakkaammat alkoholin käyttötavat. Ja se, että on railakkaat alkoholin käyttötavat, niin sehän on ihan tämmöistä tavallista suomalaista niin kuin, varsinkin siellä niin kuin nuoressa elämänvaiheessa, niin sillä tavalla välttämättä sillä tavalla poikkeavaa, että niin kuin pystyttäisiin se tunnistaminen kauhean hyvin tekemään ja
ja puuttumaan niin kuin yksilötasolla, että sun ja sun täytyy nyt tehdä jotakin, jotta tämä ei ole edespäin. Täällä taas me niin kuin varmaankin aika helposti pystytään tunnistamaan, että nyt niin kuin on tilanne huono ja nyt pitäisi jotain tehdä. Mutta että onko siellä liian myöhäistä vaikuttaa, että varmasti ainakin niin kuin ihanteellinen vaikuttamisaika olisi täällä, että kun ihmiset on vielä työelämässä. Kysymys on, mitä tuossa välissä voidaan tehdä. Mulla ei ole siihen hyvää vastausta, mutta näen, että tässä niin kuin merkittävä potentiaali näkyy tähän työelämässä pysymisen edistämiseen. Mutta tosiaan, että miten voidaan vaikuttaa kohdejoukon alkoholin käyttöön ennen kuin se on edennyt terveydelle ja työkyvylle haitalliseksi. Nämä tulokset korostaa yhtäältä työpaikkojen päihdeohjelmien merkitystä alkoholihaittojen ehkäisyssä tässä ryhmässä, mutta siis mikä unohtui kirjoittaa tuohon, mutta että myös työttömäksi jääneiden, koska itse asiassa työttömäksi jääminen on hirveän keskeinen tapa tässä porukassa jäädä työelämän ulkopuolelle, niin työttömien terveydenhuolto varmasti olisi myös avainasemassa. No, nuorten päätuloksia. Näistä niin kutsutuista ongelmankäyttäjistä noin puolet ei ollut suorittanut peruskoulun jälkeistä tutkintoa. Ongelmankäyttäjien työelämään kiinnittyminen oli selvästi heikompaa verrattuna muuhun sekä 18 vuoden että 24 vuoden kohdalla. Ja se työelämään kiinnittyminen erosi selvästi sen mukaan, milloin ongelmankäyttö alkoi ja kuinka pitkään se jatkui. Mä kohta näytän graafin. Ja huonoin tilanne oli niille, joilla ongelmankäyttö oli alkanut varhain ja jatkui silloin 25 ja 34 ikävuoden välilläkin. Siinä ryhmässä oltiin töissä vain 12% tutkimusjakson ajasta, kun muilla kuin ongelmakäyttäjille, eli tässä niin kuin ikään kuin tavallisessa väestössä, se osuus oli 58%. Tässä on siis kuukausia työssä, on toi Y-akseli, ja tuo ylin viiva on se vertailuväestö. Ja tämä alin ryhmä on se, jolla se ongelmankäyttö alkoi varhain ja jatkui vielä tuolla niin kuin myöhemmällä ikävälillä. Ja sitten tässä suhteellisen hyvin niin kuin, tämä harmaa käyrä on se, jolla se alkoi varhain, mutta sitten myöhemmällä jaksolla ei enää ollut tästä ongelmankäytöstä merkkejä. Ja heillä niin kuin, tilanne on olennaisesti sitten niin kuin myös tämän työllisyyden osalta parantunut, ja sitten tässä kolmannessa ryhmässä, missä näitä sairaala- tai kuolemamerkintöjä tuli tässä myöhemmällä ikävälillä, niin se myös näkyy, että sitten myöhemmin tätä ongelmaa tulee myös tässä työllisyydessä. No, mitäs näille nuorille voitaisiin tehdä? Se nuorten ongelmakäyttäjien matala koulutustaso selvästikin vaikeuttaa heidän pääsyään työelämään ja työelämässä pärjäämiseen, että se olisi varmasti ykkös asia, johon yrittää vaikuttaa. Ja tosiaan siis se kysymys on, että miten voitaisiin ongelmakäyttäjät muiden nuorten kehityksessä mukana. Toisaalta voidaan yrittää vaikuttaa siihen ongelmakäyttöön ja sitten toisaalta laajemmin täytyy yrittää vaikuttaa työmarkkinoilta syrjäytymiseen vaikuttaviin tekijöihin, erityisesti siihen koulutukseen varmasti. Ja yksi pointti, mitä Tapio on tähän kirjoittanut, että koulu- ja työelämän ulkopuolelle jääneet nuoret pitäisi saada nuorisotakuun kaltaisen tukitoiminnan piiriin mahdollisimman kattavasti. Meillä taitaa aika ruveta käymään vähin, niin jätän ehkä johtopäätöksi tähän näkyville sen sijaan, että luen ne. Kiitos. Kiitos paljon, Pia. Ennen kuin annan yhden kommentin, jos sellainen pyydetään, niin sanon sen, mikä unohtui alussa. Jos joku haluaa vielä tässä vaiheessa viitata, niin käyttäkää tunnistetta, hashtagia, risuaita, EPT-seminaari. Ja sekin piti sanoa, että nämä esitykset löytyy netistä tuolta THL:n alkoholi-, tupakka- ja riippuvuudet-sivuston kautta sitten myöhemmin. Joo, sieltä kommentti. Minä uskon vahvasti siihen, että nämä
ongelmakäyttäjä pystytään tunnistamaan aikaisemmin, jos saadaan säännöllinen mini-interventio ja pystytään ehkä vaikuttamankin osaan niistä. Tapaturmapotilaalle siis säännöllinen mini-interventio. Samaa mieltä. Se on varmasti yksi erittäin hyvä keino vaikuttaa. Ilmeisesti tapaturmapotilaille säännöllinen mini-interventio, alkoholista kysyminen, oliko niin, että ei ollut ihan varmaa, että salliiko laki, mutta vai oliko se niin, että tämä salliiko vai ei? Ei laki kiellä hoitamasta sairaita ihmisiä. Mutta oliko se niin, että puhallutukset oli... Puhallutuksia ei salli laki. Kyllä, jos on vähänkään merkkiä siitä, että henkilöllä saattaisi olla alkoholia veressä ja se saattaisi jollain tavalla vaikeuttaa, haitata tai hidastaa hänen hoitoaan, niin ilman muuta puhalluttaminen on järkevä toimenpide. Ja se on myös ehdottomasti sallittu, kun he on pelottavasti hidastaa toimenpiteitä ja täytyy selvittää se. Hyvä. Ja mini-interventiot aina sallittuja ja hyvin suositeltavia. Kiitos, Pia.